No niin, perjantai-päivää eletään ja tuossa tein keskiviikkona semmoisen velikultia liikenteessä video ja vähän pelkäsin, että tuleeko siitä kuraa niskaan, kun sehän nyt oli vähän semmoista asiakkaiden kritisointia, mutta sieltähän tuli semmoinen kannustusten vyöry ja tuntui tietysti oikeinkin hyvältä, eli kiitos siitä. Ja sähköpostiinkin tuli useampia vuodatuksia, että joutui vähän sielunhoitoa antamaan kollegoille. Samantyyppisiä ongelmia tai haasteita tuntuu olevan muuallakin. Mutta perjantai-päivän aihe olisi jatkaa Sepän vastauksia. Ja tässä ihmeteltiin, että olisiko tässä Raivaussahassa hyvä esimerkki ehkä vähän liian roheesta käytöstä. Siellä on runkoputki päästä vähän taipunut ja kulmavaihekin pikkusen vinksottaa. Ei tainnut olla takuuasia tämä. Ei todellakaan. Pientä niin kuin raskaamman puolesta käyttöön, mutta jatketaanpa kysymyksiä. PIT kysyy, miksi tilhi on oranssia? Onko tehtaalta loppunut punainen väri vai mistä johtuu? Andreas Tililtä asti sitä voinut kysyä, mutta hankala kysyä, kun on edes mennyt kaveri. Jokainen tuotehan brändätään jollakin värillä. Kuski käyttää punertava tai jonsaretti on tumman punainen, stiili on oranssi. Makita on niin, sininen. Makita on sininen ja niin edelleen. Että enpä osaa sanoa, että mitä avata, jos on oranssiin päädytty. Kaipa se helpommilta heinäkuusta löytyy, se häviää sinne siis. Niin. No, seuraava kysymys. Timo Oravainen kysyy. Jonseredin ruohonleikkurin kaasuttimen säätimen. Ei ollut semmonen vitkuttimen hilati vai mikä se oli. Pikkujousten laitto. Laitoin ilmeisesti väärin, kun ei kaasuvipu vaikuta kierroksi. No, se on itse asiassa hienoa, että meiltä regulaattoria. Regulaattorin jousista puhutaan nyt. Ja siellä on kaksi semmoista pientä jousta. Siinä on semmonen kaasuttimen päällä semmoinen kolmiolipukka. Ja sitten jos katsot vähän tarkemmin, niin sitten siinä on semmoinen sijansoparo jous siinä päällä. Niin näiden väliin tulee semmoinen rautalangan pätkä ja sitä sijansoparo jousesta sitten näitä kahta jousta laitetaan siellä tankin, tavallaan niin kuin sillä moottorin eessä tankin päässä on peltiläpykkä, niin sinne kiinni ne, ja näitä jousia säätämällä sitten se kääntinoppeus säädetään. Eli venytetään vanuta jousta. Ja ne jouset on hyvin tärkeä, vaikka ne vaikuttaa ne jouset ihan hengettömiltä, niin ne on kyllä ilman niitä se kone ei toimi. Eli kumminkin se perustuu siihen, että vahtipyörällä on siivet ja siellä on sitten semmoinen vähän niin kuin jääkekomailla lapaa niitä vauhtipyöriä vasten ja ilman virralla sitten se lapaa liikkuu ja se myös säättää sitten tätä regulaattoria eli kaasun lepäasentoa ja sitten moottorin sisällä on vielä erikseen tämmöinen keskiapukokytkin eli kun vaikka paksumpaan ruohon mennään moottori tarvitsee enemmän tehoa, niin se keskiapukokytkimen ansiosta säätyy kierrosluku, että oikeastaan se, että bensan määrää lisätään. Se on semmoinen paketti, niin jouset kuuluu siihen kokonaisuuteen ja ilman niitä se ei toimi. No niin, toivottavasti vastaanottaja ymmärtää jotakin. Minä tipahin jo toisen lauseen kohdalla keleikasta. Nimimerkki Vastenmielinen kysyy jännin juttu, mitä on löytynyt jostain huoltoon tuodusta vehkeestä. Lepakoita ilmanpuhdistimesta, lasisilmatankista tai jotain vastaavaa. Onko ollut jotain mieleenpainuvaa? Niitä on niin paljon. Siis joka päivä sopii tässä hämmästellä ja vähän naareksia itseksi, että huh.
Etanota löytyy yleensä aina. Kastematoja. Mutta tämä on aina siis erilaiset polttoaineseokset, kun isänät tekee siellä, ja sitten mä näen vähän nokannut sekaisin, että en tiedä onko missään maininnut, mutta tässä joku aika sitten esimerkiksi löytyy ihan puhasta jäähdytysnestettä polttoaineseasta, moottorisahasta vielä, että oikein kirkasta vasta tehtyä jäähdytysnestettä oli, että ei se sillä suostunut käymään kylläkään. Huono käynti, niin. No niin, Seletoni kysyy, onko mielestäsi nykyisten pienkoneiden kehitys mennyt eteenpäin vai taaksepäin vai sivulle päin kestävyyden, huollettavuuden, huoltotarpeen määrän suhteen. Eli oliko ennen kaikki paremmin? Oliko kesät lämpimämpiä eikä satanut vettä koskaan ja naiset oli kauniimpia? Niin justiin, oma kuvakin oli paljon parempi kuin peilin kanssa. No kestävyydestä, kyllähän se jokaisessa koneessa se tuntiraja tulee tietyssä vaiheessa vastaan. Tietysti hakkuutekniikka ja hakkuumiarat on tänä päivänä varmaan aika lailla erilaisia kuin joskus 60-luvulla, 70-luvulla. Sillä on kumminkin ollut moottorisaha jo huomattavasti enemmän käytössä ja isäntiä myös. Ja vähän erilaiset vehkeet ollut ja erilaiset polttoaineet. Ja ennen kaikkea erilaiset kaksat ja öljyt, että nämä on monasti käytetty ihan tavallista moottoriöljyä päinsä seassa. Et öljyt on kehittynyt paljon. Mutta toisaalta myös sitten niin kun käytettävät materiaalit eri konnissa, ne on kehittynyt huomattavasti. Painot on ainakin tippunut. Painot on tippunut alas ja kierrosluvut on noussut. No tietysti joku 242 nyt kaikki ihan semmoiseen varmaan tuntuu. Vanhat ammattimiehet varsin, että 242 hän kierti tosi kovilla kierroksilla, mutta kyllä nykypäivänäkin sahat sen paremmat, sahat sen 15 000 kierrosta rupeaa ottamaan. Mutta jos ajatellaan niinku huolettavuutta ja käytettävyyttä, niin kyllä niinku insinööritekniikka on mennyt niin paljon eteenpäin, että esimerkiksi kun mietitään vahtipyörän pyörimistä, ja sitä, millä tavalla sieltä se vahtipyörän tuottama ilma esimerkiksi kulkee tuolla moottorikoteilossa, niin ne on hyvin tarkkaan autokädissä piirretty tänä päivänä tuolla tehtäällä ja suunniteltu, että millä tavalla se jäähdytys ja puhtanapito toimii ihan parhaiten. Siellä on sylinterin ripoja esimerkiksi kallistettu tiettyyn suuntaan, että se ilmavirta kulkee hyvin. Että kyllä niin kuin tällä tavalla ajatellen luulisin, että se kestävyys on mennyt vähän eteenpäin. Ja huolettavuus, kyllä tietysti kun niissä itse nyt näiden kanssa jatkuvaa pellot, niin hirveän hankala sanoa, että onko ne helpompia huoltoa vai ei, että kun on tottunut kumminkin. Tietotekniikka on ainakin tullut mukaan, no eli tässä näkyy tämmöinen Steelin MDG1. Mikä tämä nyt on viralliselta nimeltään? No se on nimenomaan MDG1, eli tällä laitteella tutkitaan tuon sahan sieluelämätä, eli se... Sieltä menee piuha tuonne. Joo, se mittoo tuo ohjausyksikö, se on elektroninen, ja sitten magneettiventtili näkyy tuossa kaasuttimen kuppessa tuossa noin. Siihen tulee tuo diagnoosijohto, ja tuolla metikällä, tuossa on tietokoneen näytöltä näkyy nyt ohjelma on vielä. Mitä siellä näkyy? IK-koodeja näkyy olevan siellä. Ja... Se ilmoittaa, että magneettiventtiili on viallinen, polttoainejärjestelmä viallinen, moottori vuotaa. Ja... No nämä on siis ehdotuksia, että näitä niin. Pitää ruveta kahtomaan sitten, mikä siellä on se lopullinen syy. Niin, no niin, ihan tuossa lukkoonkin, että voi johtua seuraavista niin. Syistä. Joo. Ja Mutta onko tämä hyvä työkalu, tämmöinen analyysilaite? Ethän tätä ilman tätä voisi tehdä hänelle mitään. Niin just. Ei sitä voi lähteä arvailemaan, että mikä sillä on. On tässä semmoinen, jota itse ajattelin, että inflaatio ei ole iskenyt konnetten hintoihin. Että aika hyvin on niin kuin joo. Hinnat pitänyt tässä, jos vertoo mitä ne maksoi 20-30 vuotta taaksepäin, niin ei ole moninkertaistunut niin kuin kahvikupin hinta. Niin just. Mutta vielä palatakseni tuohon niinku huolettavuutta, niin kyllä tämän päivän vehket on
on helpompia huoltoa ihan siitä syystä, että siellä on tota, kaikki niinku imukurkut sun muut, ne on pakeiliittisiä, vähemmän tiivisteitä. Vanhassa sahoissa kun 4 kättä olisi ollut, niin olisi helppo ollut jotta kaasuttimia kesliterikuppeihin laittu kiinni, mutta kyllä nämä on aika yksinkertaisia peliä nykypäivänä. Joo, sitten kauanko olet ollut Metsolalla töissä? No mä voin vastata, eli 2010 tuli Pete meille töihin. Ja. Mikä on pahin virheesi, mokasi työurallasi, mikä on jäänyt mieleen, josta jo nyt uskaltaa puhua ja jonka uskaltaa Jounille tunnustaa? Tämä nyt oli toimituksen huomautus. Lomimän 84 kysyy, että... Muistan kyllä yhden kiinni leikkautuneen moottorin, johon tota, jotkut lisäs akkuhappoa vai mitä hän ne oli ihan tällä meillä. Mutta se jää epäselväksi, että kenenkin vika se oli. Kyllä se metsäinsinööri itse taisi laittaa sitä, sillä on metsäinsinööri vaan. Mut tota, tässä tietysti näin vitsin muotossa voi kertoa, että mitä alakoulakon oli tehty, kun kahtoi, että missä oli pelkonut silloin ennen vanhaa, niin se nykyvänno on kyllä ihan näin. Mutta kyllä virheitähän tullut joka päivä melkein. Semmoisia tietenkin, että ne on hyvin helppo itse korjata, että jotta tiedät joku pieni asennusvirhe, mutta sitten huomaat ja leistäpä, että aha, ja korjat sen saman tien. Mutta semmoisia, en minä voi sanoa, että hirveästi olisi mitään tämmöisiä isoja kardinaalimunauksia tullut, että olisi joutunut hirveästi esimerkiksi jotta korvaamaan vaikka. Ei tule äkkiä mieleen. Toimituksen huomautus, että se on yleensä meikäläisen tehtävä. se aikoinaan kun kävin koulua, jopa koulua tälle alalle, niin siellä monta kertaa puhuttiin siitä, että koulun käynnin edellytys on se, että ensinnäkin oppii ajattelemaan vähän eri tavalla näitä asioita. Että paneutuu oikeasti siihen tilanteeseen, eikä sitä, että nyt laittaa vähän niin sieltä tieltä haromaan. Eli diagnosointi on niin kuin se iso on se osa tärkein, niin. Ammattitaitoa, kyllä. Eikä suinkaan se joku ruuvin kääntäminen. Näin se on. No niin, sepäälle kysymys Pörhis kysyy. Husqvarna 351G, maksimikierrosten säätövinkki, tai ylipäätään kierrosten säätövinkki. No sehän on perinteistä kaasutin tekniikkaa. No se on perinteistä kaasutin tekniikkaa, että 351-säkin osaa olla muovirajoittimet sillä, että ne voi ottaa pois, mutta sitten perussäätöhän aina se kiekka puolitoista. Ensin kiinni suuttimet, sitten kiekka puolitoista molempia auki ja sieltä lähettää ehtimään se maksimikierros. Mutta ei sitten mielellään alle kierroksen, koska muuten se meni 4 laahelle ja siinä kyllä kävi huonosti sitten. Et jos maksimikierroksia ei saa vasta, kun siellä ihan, että rupeaa suuttimet kiinni olemaan, niin silloinhan sillä on jossakin vuoto. Eli ihan käyntiäänen perusteella. Kyllä. Joo, sitten J-K kysyy, montako tyyppivikaista perää olette vaihtaneet vuosimalli 16, 2016 Husqvarnan nelikkoihin. Siellähän oliko 2011-2012, jotakin niitä vuosia oli jonkun sortin epidemia. No se kesti perävalaamistajalla. Joo, kesti pari vuotta ja tässä oli jo viime videossa puhe näistä tyyppivioista, niin se ei sinänsä ollut tyyppivikaa. Ja sitten on muistettava myös vielä se, että näitä samoja periä käyttää kaikki muut tileikkurimerkit, että niin stiika kuin nämä kaikki muutkin noissa nelivetokoneissa. Ja mikä oli silloin 2011 tai silloin siinä epidemiassa, mistä oli kysymys? No se on semmoinen tilanne, että nämä Tuftorkin perät, amerikkalainen merkki, ne tehtiin aikaisemmin Japanissa. Sitten amerikkalaiset päättivät, että he muuttaa sen koko tuotannon tuonne omalle mantereelle ja Pohjois-Amerikkaan. Ja Japanista roudattiin kaikki työstökoneet sun muut sitten paikan päälle. Ja kävi niin, että esimerkiksi kun noita lohkoja on valettu, noita perälohkoja, ja sitten oikohöylässä vaan missä liekkää tänään sitten tasohjelmakonnissa, että millä on hiottu ne tiivistepinnat, että ne kävisi niinku
toisiinsa tiivisti kiinni. Ja kävikin niin, että niissä koneissa oli toleranssi heittoja joitakin sadasosa millejä. Ja ne perät rupesi vuotamaan. Vuotivat käytännössä noiden ulostulojen läpivientien kautta. Ja tuota, sitä sitten pitkään etittiin sitä vikkoa, mistä se johtui. Eli vähän tiputtelivat niin sanotusti. Pikkusen tiputtelivat ja sitten siinä vielä kävi niin onnettomasti, että perijako oli tehty varmaan aika monen kasatunen markkinoille, niin milläpä ne kerret pois sitä. Niin, niin. Eli vaihdettiin viallista lainausmerkkeissä viallista viallisen tilalla. No yhteen koneeseen vaihdettiin neljästi ennen kuin sattui semmoinen. Rupesi pitämättä. Niitä oli paljon ja se oli amerikkalaisten vaiva ja määriä en muista, mutta useita kymmeniä. Niin, niin. Mutta huski on kaikki hoitanut. Kaikki hoiti ja sitten ennen kaikkea hoiti vielä niinkin, että oli jopa 2 vuotta takkuajan yli, niin silti vielä korvasivat. Onko 2016 nyt ollut, kun hän kysyy tätä vuotta, niin jotakin erityistä? Ei oikeastaan, että sillä tavalla nelivetokoodineiden kohdalla oli myös tämmöinen ongelma, että varsinkin kun ylämäkkeen ajoit hiljaa ja nostit ajopologimelta eteenpäin ajassa pologimen, niin kone ei pysähtynytkin. Niin se jäi hiihtämään. Ja senkin takia vaihdettiin takaperiä, mutta sitten Husqvarna itse huomasi sen homman, että vika ei ole missään muussa kuin öljyssä. Ei siltä hydraulipumpun liukulevy ei kunnolla irrottanut ja kehittivät lisäaine ensin siihen, jota lisätty öljyn sekkaan ja se vaiva korjautui ihan samaan tien sillä lisäaineella. Nykyään on jo sitten ihan suoraan uusi öljy, jossa on lisäaine valaamina ja se ongelma on poistunut kanssa. No niin. Nimimerkki Metsämaa moittii Huskin kypärän laatua. Tänään olin virtuaalisessa kauppiaskokouksessa ja siellä ainakin tämä asia on kuulema korjattu, että et erinäisiä laatuparannuksia tullut nimenomaan Husqvarnan Technical kypärää. Itselläkin ollut tämmöinen, josta on kuulosuojaimet irronnut ja sitä on joutunut vähän restauroimaan, mutta kehitys kehittyy tässäkin kohti. Onko se keksinyt mitään sille tuolle visiiriverkolle? On, siihen on tulossa kans parannuksia, visiirin kiinnitykset. Se on vähän harva näppö se ensimmäinen verkko. Sitten Taro kysyy, miksi 460 ei tottele kaasua viivyttelemättä? No siihen on monta erityistä eri syytä. Aina on 460 on kumminkin elektroniikka kone jo, mutta silti on muistettavaa tämmönen niinku ihan kaksosti koneesta oma toimintaympäristönsä niin, että tämä M-Tronic-tekniikka on pikkusen hämännyt käyttäjiä siinä suhteessa. Unohdetaan se, että se on periaatteessa ihan tavallinen kaksatikone. Eli sillä on kaasuttimen kalvot edelleen, niin kuin kaikissa muissakin. Mutta ainoa vaan, että suuttimet on korvattu sitten magneettiventtiilillä. Niin siellä, jos on paljon ajettu kone, niin heräyskelvyys on. Kalvoja vaihtamalla voi kokkilla, mutta oikeastaan näiden koneiden kohdalla on aina toimittavaa niin, että piuhan nokkaa ja katsottavaa sitten se arvalema ei voi lähteä. Niin justiin. Siellä on katsottava tunnit, magneettiventtiiliasetukset, niin edelleen. Kaikki nämä vaikuttaa siihen, että ei niinku ihan tältä istumalta voi suoraan sanoa siihen. Ja nimimerkki Jouni kysyy, että onko nyt normaalisti niin kuin sepän päiväunien aika, kun on herätyskello soimassa. Ei, kun mulla on siellä itse asiassa sekuntikello, ja tämä on itse asiassa jumalattoman tärkeä työkalu ihan siitä syystä, että niin Antronic-koneita kalibroi ja aina pystytään kalibroimaan tuolla ohjelmalla, mutta sitten joskus tuossa kenttäolosuhteessa niin 90 sekuntia, niin tällainen näppärä aina kahtuu 1,5 minuuttia, kun ei mulla olekaan orainen kello. Niin justiin. No sitten Ressu 616 kysyy, miksi kaikki vanhat moottorisahat vuottaa teräketjuöljyä ja sen tähden niitä pitää säilyttää kyljellään? No se on ihan siitä syystä, että ominaisuus. Niin ja sitten
tästä metallin väsymisestä on puhuttu, se metalli elää siellä ja sitten ennen kaikkea, kun siellä on kumitiivisteet aina öljypumppujen ympärillä, niin ne kumit kovettuu ajan suotossa ja ruppuvat vuotamaan, että silloin tällöin aina öljypumppu irti ja jos sillä on jotta kumitiivisteitä, öljyletku esimerkiksi tiivistää aina itsensä, niin näitä vaihtamallahan sitä pystyisi, pikkusen pystyy aina restauroimaan sitä. Joo. Pätkästään tästä kohti, ettei tuu mikään maratonvideo. Muutama kysymys vielä tuossa jäljellä, niin otetaan sitten viimeiseen osioon loput. Eli ollaan perjantai-päivässä, niin ei muuta kuin olokepa immeisiksi ja peskee käsiänne viikonlopputiijossa. Se on moro. Morjesta.